Hei kaikille! Tässä tulee Autodokin auton osien vaihdossa ohjeistama uusi video. Työkalut, joita tarvitset varaosan vaihdossa. Älä unohda katsoa uusia videoitamme. Ne ovat täynnä kaikkea kiinnostavaa. Muistat vain klikata tilaa -painiketta ja kellon kuvaa. Lisäämme viikoittain uusia videoita. Lisätietoja saat tämän videon alla olevasta kuvauksesta. Katso linkit verkkokauppaamme kuvauksen alapuolelta, niin pääset ostamaan varaosia. Kiinnostuitko tuotteesta? Löydät kaikki linkit videon kuvauksesta.
Auta meitä kehittymään. Jätä kommentti. Kiitos, että katsoit ohjevideomme. Jos pidit tästä videosta, klikkaa tykkää painiketta ja jaa video kavereillesi. Mukavaa päivää! Seuraa meitä sosiaalisessa mediassa. Löydät meidät Instagramista, Facebookista ja Twitteristä. Kaikki linkit ovat kuvauksessa.